Viljami Hanhisalo, lauantaina ollaan lähdössä Turkuun. Siellä on Oilersi ja SPV vastassa. Oilersia vastaan ollaan nyt pari kertaa pelattu ja viime viikolla keskiviikkona oli yksi yksittäinen peli. Miten tämä yksittäinen peli erosi normaalista turnausmuotoisesta? No, oli se ehkä paljon kivempi silleen, että saa keskittyä vaan siihen peliin. Tietenkin on saa kiva pelata mahdollisimman paljon, mutta toi yksittäinen peli varsinkin siitä, kun ne tulevaisuudessa on pidempi, niin on se ihan kiva. Niin siinä on kuitenkin vähän erilainen tunnelma sisääntuloina, pitkä lämmittely. Vaikuttaako se siihen, miten latautuu peliin? No, on se paljon kivempiä, kun yleisökin löytää perille, niin vielä tulevaisuudessa vielä parempikin. Kyllä se sitten on ihan jees. Jos vähän muistellaan, sulla oli aika hyvä peli, siinä jouduttiin ekaserästä takaa jo, mutta sun parilla maalilla sitten käännettiin peli voitossa. Jos vähän muistat kuvailla peliä. No siis siinä oli paikkoja ihan alusta asti, mutta sit ei se oikein me kuitenkaan niin hyvin lähtenyt käyntiin. Ja sit kaveri sai niinku muutama aika helpokin maali siihen. Mutta sit lopussa alkoi menee paikoista sisään, saatiin vähän enemmän painetta ja tiivistettiin kahteen kenttään, niin sit se siinä meni. Kyllä. Sitten jos vähän viikonloppuun lauantaita mietitään, onko 4 pisteen viikonloppu erälle tulossa? No, pakko olisi jo vähän olla, että kyllä pisteillä olisi kysyntää paljon nyt. Tärkeät pisteet. No niin, tsemppiä viikonloppua ja kiitos. Joo, kiitos.